Tuolla itse tulee. Laitatte oikeesti ihan kauhean. Jonkun pitäisi tässä siirryä, yrittekö ymmärtää? No. Jos te ette siivoa. Siivoja. Siivoja. Sitä varten jonkun. Ei me koettaa mitään rangaistusta siitä, että kirjoittaa tuon pöytään. Ja siinä on pakko siivota. Ei sun oo pakko. Sä voi Kun ei laittaa... ole taas todellakin pakko tehdä sitä, mutta on voi sellaista niin kuin nähdä. Tänne on kiitos kaikki. Meillä ei ole yhtään mitään. Niin oli. Mitä niin vaan liian? Mä kävin tässä, kävelin ja tänne junnut mitä kiitos. No jos mä näen, että tulee joku näkäsen, niin tulee. Niin ei kannattaisi laittaa sitä vettä, vaan ne tulee vaan esimerkiksi tulee. Toi vaan siivoo, ihan sama mitä se. Ei se sano miten se vaan siivoo.